No niin, hyvää päivää mun katsojat. Tällä kertaa mä kerron teille tarinan Leveästä Britanniasta ja Leveän Britannian ravitsemusterapeutista. Ja tosiaan, Leveä Britannia on maana sellainen, että se on suunnilleen Iso-Britannian korkuinen, mutta se on leveysakseliltaan paljon leveämpi. Ja Leveän Britannian ravitsemusterapeutti oli katsonut Leveän Britannian kulttuuria vähän niinku silleen sivusta. Leveässä Britanniassa oli ihan vitusti lihavia ihmisiä, rasisteja, ihmiset eivät lukeneet vuodessa lähes ollenkaan kirjoja, kaikenlaisia homoja ja transuja oli, ja dekadenssi vallitsi koko yhteiskunnassa. Ja sitten jossain vaiheessa tämä ravitsemusterapeutti niinku tunsi olonsa lähes voimattomaksi tätä suurta mediakoneistoa vastaan. Ja sitten hän tunsi, että hän ei voi niinku vaikuttaa tähän yhteiskuntaan mitenkään, ja hän ei oikein nähnyt niissä hänen asiakkaissaan toivottavia tuloksia. Ja sitten jossain vaiheessa onneksi ravitsemusterapeutille tuli puhelinsoitto, ja puhelinsoitto tuli mieheltä nimeltä Albert Pike. Ja Albert Pike oli tämmöisen intellektuaaliorganisaation nimeltä Illuminati perustaja. Hän soitti sitten tälle ravitsemusterapeutille ja sanoi, että ravitsemusterapeutti, ihana, että sä vastasit. Mä oon huomannut, että tässä Leveän Britannian yhteiskunnassa valitsee kaikenlaiset tämmöiset elintasosairaudet, esimerkiksi syöpä, maksakirroosi, aivoinfarkti, sydänkohtaus, tyrä, homoseksuaalisuus ja transseksuaalisuus. Niin kun meillä valitsee tämmöiset sairaudet täällä, niin mitä jos me tehtäisiin jotain näille sairauksille? Ja sit se ravitsemusterapeutti oli silleen, homos on kyllä poistettu sairaukset joskus 50-luvulla, mutta ihan oikeesti, niin mä oon yrittänyt tehdä näille ongelmille kyllä jotain, mutta kun toi media toitottaa sitä, että syö sokeria, ole looseri, älä ajattele omilla aivoillasi, älä kyseenalaista sitä, mitä sanotaan. 5 tuntia aina päivässä niille kaikille vittu lampaille, niin en mä voi tehdä tälle mitään, mutta tuntuu, että mä oon ihan voimaton tätä kaikkea kohtaan. Satana. Ja sitten Albert Pike oli sille, kyllä mä ymmärrän tämän yskännyt ravitsemusterapeutti, mutta mä haluan nyt kertoa sulle tämmöisen asian. Että seuraavalla kerralla, kun sulle tulee joku asiakas, niin kysy siltä sitä, että onko se lukenut niin kuin viimeisen vuoden aikana yhtään kirjaa. Jos ei ole, niin suosittele sille ainakin 25 kirjaa. Ja sitten kysy siltä myös sitä, että onko sillä televisio. Ja jos sillä on televisio, niin sano sille, että räjäytä se vittu televisio, vittu kusipää! Ja näin. Ja sit sen jälkeen voitte sitten päästä sen asiakkaan minimään. Ja sitten toi ravitsemusterapeutti oli siinä puhelimessa silleen, mutta se on ihan vittu hyvä idea. Kiitos Albert Pike tosta vinkistä, ja sitten siellä luurin korvaa. Ja sitten seuraava kerran, kun tälle ravitsemusterapeutille tuli tosiaan näitä asiakkaita, niin sitten se kysyi niiltä, että mä haluan nyt siellä selittää muutamia tämmösiä ravitsemusvinkkejä sulle. Ensinnäkin sun tulee syödä salaattia joka päivä. Ja sitten sen jälkeen sun tulee syödä esim. Pähkinöitä ja lukea aina pakkausselosteet. Montako kirjaa sä oot lukenut viimeisen vuoden aikana? Ja silleen. Ja sitten se asiakas vastaa, en yhtään. Ja sitten se ravitsemusterapeutti oli siinä silleen, että no, tämän seuraavan vuoden aikana voisit lukea ainakin 25 kirjaa, niin susta voisi tulla semmoinen semityperys, mutta sitten sä et olisi enää tavallaan semmoinen vitu superidiootti, niin kuin sä oot, ja sille. Ja sitten sen lisäksi, onko sulla televisiota? Ja sitten se asiakas oli silleen, no totta kai mulla on televisio. No, sitten se ravitsemusterapeutti oli silleen, no sit sä voisit vittu räjäyttää se saatanan televisio, vittu kusipää! Ja näin. Ja sitten sen jälkeen se päästi sen asiakkaan sitten menemään semmoisen pienen brosyyrin kanssa, ja sitten jossa luki nämä ohjeet, ja sitten siinä oli pari huutomerkkiä siinä viimeisessä kohdassa. Niin yhtäkkiä kun se ravitsemusterapeutti rupesi niinku sivistämään näitä ihmisiä tälleen, niin Leveässä Britanniassa rupesi tapahtua semmoisia vitullisia räjähdyksiä. Että niinku semmoisia räjähdyksiä vaan rupesi kuulua niinku kaikista omakotitaloista, kerrostaloista. Ihmiset vaan räjäytteli niitä televisioita siellä. Ja sitten niinku ihan hirveellä ja räjähtäneet televisioit, niin sitten kärrättiin jonnekin niinku kaatopaikalle sitten siinä jossain vaiheessa. Ja tämä kaikki johti siihen, että niinku aurinko rupesi tulemaan sieltä niinku sielt pilvien takaa niinku esiin silleen, aurinko tuli sieltä esiin, ja sitten kaikki rasistiset posterit vaan hävisi sieltä Leveän Britannian kaduilta, ihmiset rupesi laihtuun, ihmiset tuli vitu älykkäitä silleen, ja älykkäitä ja onnellisia ja menestyneitä ja kaikkea tämmöistä, perustettiin kaikenlaisia kasvuyrityksiä, jotka levitti tätä ravitsemusterapeutin ilosanoma-ideologiaa sitten niinku silleen, ja
ja näin ja näin ja kenenkään ei tarvinnut enää kärsiä niistä vitu suolen väännöistä, mitä sitten ne paskatuotteet, joita TV:ssä mainostettiin, niin aiheutti. Ei saatana. Ja näin, ja sitten tätä kautta kun Albert Pike tosiaan teki tämän puhelisoito sitten tolle ravitsemusterapeutille, niin sitten taas Leveän Britannian tätä maanpuolustusta pystyttiin vähentämään ihan vitusti, ja niitä rahoja saatiin sitten ohjattua sitten nykytaiteeseen, niin sitten Leveän Britanniaan rakennettiin myös tämmöinen niin kuin nykytaiteellinen museo sitten, MoMA rakensi tämmöisen nykytaiteellisen museon, jossa sitten ravitsemusterapeutin ilosanomaa sitten levitettiin ihmisille sitten siinä, ja sitten kun Leveä-Britannia sitten veti joukkojaan sitten sieltä pulleasta idästä sitten, johon ne oli vienyt sitä omaa ideologiaansa, ja sinne oli sitten rakennettu kaikenlaisia McDonald'seja ja muuta sitten, ja muslimitkin oli ruvennut pullistumaan siellä, niin ne veti sitten joukkonsa sieltä, kun ne tajusivat, että ei semmoista ideologiaa kannata sinne viedä, ja silleen, ja sitten muslimitkin rupesi siellä taas laittumaan, koska nehän ei tämmöistä irstailua sitten suota, ja silleen, ja sitten ne hääs kaikki ne McDonald's-yrittäjät sieltä sitten takaisin tänne länteen, ja sitten ne hävisi sinne sinne vitun läskiin Jenkkilään, ja silleen, siis mikä tämä tarinan opetus käytännössä on, niin se on tietenkin se, että te voitte yrittää vaikuttaa yhteiskuntaan, mutta sitten on tämmöisiä ihmisiä, niin kuin Albert Pike, joka yhden puhelinsoiton avulla saa enemmän aikaiseksi kuin kaikki periaatteessa näissä tavallisissa työpaikoissa olevat ihmiset on saanut koko niiden elämässä aikaiseksi. Et kuvitelkaa. Et meidän yhteiskunnassa on erilaisia ihmisiä, jotka palvoo erilaisia asioita. On saatanan palvojia, on jumalan palvojia, on muslimei, on ateistei, on niitä, jotka parvoo Richard Dawkinsia, ja sitten on niitä, jotka uskoo politiikkaan ja tämmöisiä tyyppejä. Meillä on kaikenlaisia tämmöisiä tyyppejä meidän yhteiskunnassa. Mutta sitten meillä on Albert Pike. Ja kun, jos esimerkiksi te olette nyt jotain sellaisia, että te esimerkiksi palvotte jotain Adolf Hitleria tai jotain Jeesusta, niin kuvitelkaa, että esimerkiksi Jeesus ja Adolf Hitler, niin nämä on joutunut levittämään sitä niiden paskapropagandaa ihan vitusti. Niin kuin esimerkiksi kristityt, ne joutuu käymään vittu jokaisella ovella, ne joutuu jakamaan niitä raamattuja vittu ympärissä ja kaikkea tämmöistä. Albert Pike soittaa vittu yhden puhelinsoiton, ja sillä on enemmän vaikutusta yhteiskuntaa kuin kaikilla näillä ihmisillä vittu yhteensä. Että saatana. Että siinä mielessä voitte seuraavalla kerralla, kun te teette tämmöisiä sijoituksia sit niinku erilaisiin tämmöisiin tahoihin, niin voitte miettiä sitä henkilöä, kenelle kannattaa antaa nämä miljoonat, ja sitten suunnata ne miljoonat sinne Albert Pikein suuntaan. Mutta joo, kiitos, että katselitte tämän videon.